Ilveksestä. Lauri Alamyllymäki on edelleen kentän pinnassa ja kyllä Munukka siellä pelin poikki laittaa. Saa otettua pallon kentän pintaan, mutta se lopulta Juho Kilo haltuun. Kilo eteenpäin, Bajanin pääsee kohittamaan Miettusen, ei pääse Juho Kilo haltuun. Kilo eteenpäin, Bajanin pääsee kohittamaan Miettusen, ei pääse Lankedokka. Kova laukaus ja Otso Virtanen torjuu sen. Nyt siinä sitten ensimmäinen maalipaikaksi laskettava tilanne ainakin vierasjoukkueelta. Kapissa. Juho Kilo. Kilo boksin sisälle. Bajanin yrittää kalastaa pilkkua tuosta, mutta ei mene Antti Munukka tähän. Heitto tulee vierasjoukkueelle siitä. Ja siinä nyt jonkunlainen kontaktikin oli Bajaniniin, mutta tuo heittäytyminen oli joka tapauksessa niin koominen, että ei siitä rankkaria pitäisi tulla. Tästä sen sijaan tulee! Antti Munukka seuraa tilanteen loppuun saakka. Ja tuo tilanne vie pallon 11 metriin. Elias Mastokangas lähtee palloa hakemaan saman tien. Ja siitä se rankkari tulee. Haimen Patraore on Hakan pelaajista se, joka rikkeen kohteena on. Ja Juhani Pikkarainen rikkojana. Patraore näyttää sinne Ilves-kannattajien suuntaan, että nyt suunta soukemmalle. Tuossa oli tuo Bajaninin kaatuminen. Siitä ei palloa 11 metriin viety, mutta tästä vietiin. Ja ihan syystä. Laukausta odottamaan sitä. Todennäköisesti epäonnistuminen muuttuu ja se muuttuu epäonnistumiseksi. Otso Virtanen torjuu tuon. Virtanen yrittää kalastaa nyt sitten jotain lisää tuosta. Mitä siellä tapahtuu? Tässäkkä saadaan aikaiseksi. Mastokangaskin käy polvilla ja kyllä tässä aikamoiseksi löylymestariksi Antti Munukka joutuu tämän illan kamppailussa. Otso Virtaselta joka tapauksessa älyttömän upea torjunta. Santeri Haarala sieltä kuittaa kortin itselleen. Virtasen kanssa Munukka käy keskustelua tilanteen jälkeen. Mastokankaalla on asiaa Munukalle. Tästä joka tapauksessa tuo Otso Virtasen upea torjunta ja mitä sen jälkeen tapahtuu? No kyllä sinne Mastokangas vielä liukuu päin Virtasta. Virtanen nyt Patraore ja Jukkala heittää nopeasti Söderberg. Söderberg kohti keskustaa. Kilo väliin ja saa liukuttua pallon siitä itselleen. Patraore hätäinen syöttö suoraan Vetelille. Vetelillä on hyvä laukaus, mutta se menee yli. Siinä nyt sitten puolestaan Ilveksen ensimmäinen tuollainen oikein kunnon tontti. Iskeä osuma, mutta ei saa Joona Veteli painettua tuota palloa riman alle niin, että joutuisi Juho Kilo. Jani Riipi. Riipi kääntää laittaa Dolunjo. Dolunjo leikkaa kohti keskustaa, saa jalan vapaus ja takaa Munukka heiluttaa! Vincent Dolunjo ja Ilves johtaa 1-0 tätä kamppailua. Nyt oli komea laukaus Vincent Dolunjolta. Ja näin tamperelaiset ottavat tässä etulyöntiaseman Pirkanmaan derbyssä. 4. ottelu tälle kaudelle, ensimmäinen maali tälle kaudelle. Se on Vincent Dolunjon ensimmäinen Veikkausliigan maali ja jos se pitää jotenkin tehdä, niin ehkä sitten mielellään 8000 katsojan edessä Pirkanmaan derbyssä. Katsokaa millä laukauksella. Ei ole Anton Lepolalla mahdollisuuksia tuohon. Juho Kilo. Laitaan. Kilo antaa vähän palautetta sinne Hakan hyökkäyksen suuntaan nyt kun ei pystyjuoksua lähtenyt niin kun Kilo olisi halunnut. Ilveksellä niitä sen sijaan lähtee. Haarala linjan taakse Alamyllymäki keskustaa ja 38. minuutti. Ja Ilves rokottaa Hakan alakerran töhöilyistä nyt kovalla kädellä. Santeri Haaralan kauden ensimmäinen pelitilanne maali. Se syntyy Pirkanmaan derbyssä ja kääntää lukemat 2-0 Tammelan stadionilla. Talolle löytyy tilaa ottaa askeleet keskialueen yli. Talon nosto, se löytää Mastokangas laukoo, mutta korsuksi jää tuo yritys. Otso Virtanen ottaa sen kiinni. Keskikentän kolmikkona maissa Pall numero 23, 30 Juho Kilo ja 6 Guillermo Morais. Hyökkäys kolmikkona 7 Elias Mastokangas, 77 Oliver White, joka tuli tauolla siis Marko Bajaninin tilalle ja 11 Aimanin Lankedok. Finlandilaislaituri Santeri Haarala saa jalan vapaaksi vedolle ja tykittää pallon etunurkasta ohi. Hyvä tilanne Ilvekselle heti tähän toisen jakson alkuun. Haaralan keskitys, Lepola lähtee maalilta vastaan, saa siivottua pallon boksin ulkopuolelle, mutta